Yo, what's up guys? Tänään me tehdään uusi ensimmäinen Spooktube-video. Tämä tulee niin epic onnistumaan. Sigma Ballerit iskee jälleen. Guys! Is this Freddy Fazbear's? Nyt, oh my god. Mä tästä tekee itsemurhan. Toi! Mä tuun auttaa taas. Goodness gracious, me selvisimme tiputuksen. Jatketaan. Kaverit, musta tuntuu sitä, että me löydettiin mörkö. Kysy tehosekot mies, menemme katsomaan. Oh my god. Se on Gaijin Entertainment! Pöytään! Tosi pelottavaa. Kaveri, ei haluta sult mitään, me pois! Hei! Älä syö, se tuntuu siltä, että Aatos just kuoli! Mä juoksen pakka mun henkeeni edestä. Nähdään kohta. Kaverit, Aatos just tuli syöty ja mä kävelin umpikujaan. Oh my god, se on hengissä! Tämä on truly interesting. Fascinating. Oh shit, Gaijin Entertainment hyökkää taas, kaverit, jostaan. Täällä on kaksi Gaijin Entertainmentia. Tossa oot se sinä. Mä löysimme laserin. Truly interesting. Mitä? Gaijin Entertainment, mene pois. Joel! Mitä? Tuo rappu siellä. Okei, mä juoksen. Meillä on filmi vielä jäljellä vähän. Ihan pääsen sen vaan. Okei, kaverit, tää oli truly pelottava paikka. Ei enää ikinä muista, liian pelottava. Okei, kuvaltiin Gaijin Entertainmentille.